kitaristi Olli ja laulaja Marko Herämässä vieraana. Huomenta. Huomenta. Mitä? Joko nyt pitää herätä? Joo, nyt ollaan lähetyksessä. Joo. Nyt kun on tehty tommonen välitilinpäätös ja pantu bändin ura yksin kansiin. Vielä 5 minuuttia. On aika kelata Poets of the Fallin historiaa läpi. Niin mitä on sellaisia jotain juttuja, mitä te käytte keikkabuusit läpi ja nauraskelette bändin kanssa, mitä on vuosien varrella käynyt? Jotain, ai niin silloinkin kerran Intiassa täällä. Sillä mä jään sinne bussiin ja tätä. Siis parhaimmat sessiot lähtee siitä, kun ruvetaan katsoa vanhoja valokuvia. Ai niin joo, se on muuten ihan totta. Ja siitä, niin siitähän niinku, koska sitten rupeaa muistamaan niiden kuvien kautta niitä tarinoita. Että mutta kyllähän näitä legendaarisia löytyy tosiaan. Siellä on kyllä sitä valokuvamateriaalia, mitä toivottavasti jopa Intiastakin. Koskaan. Eli mitä? Niitä ei, mutta kyllä siis kyllä me lopulta tullaan niin epätoivoisiksi nekin julkaistaan. Herrottakaa nyt vähän, mitä niissä Intian kuvissa sitten on? No ei se. En mä tiedä, onko ne itse asiassa Intian kuvia, mutta ne on ylipäänsä niitä kuvia, kun siellä on niinku kaikkien näiden vuosien varrella kaiken maan. Aivan. Mutta kyllä näitä tarinoita löytyy. Varjopantomiimit. Kyllä. Tästä heti alkaa mielikuvitusta. Joo, Marko meni ihan punaisen. Mulla on vaan kuuma. Täällä on muuten vähän kuuma. Ainakin nyt. Olin laiturilla. Ja olin käynyt juuri uimassa. Ja niin siinä saattoi olla semmoinen tosi kiva semmoinen kesäinen iltapäivä aurinko tai ilta-aurinko. Ja mä olin kuivaamassa itseäni ja sitten Kapu ottaa valokuvaa sieltä laiturin toisesta päästä silleen, niin kuin tosta tulee hyvä. Ja sit mä oon silleen, onneksi mulla on tää pyyhe tässä näin. Oikein sillä ihan mahtava. Joo, kyllä se on se. Joo, no. Semmosiakin valokuvia sieltä löytyy, mutta hyvin tahattomia. Ei oo mitään semmoista, että näin suinpäin tarkoituksella ketään piinattaisi. Olli, oot sä jotenkin liian hiljainen mies tuossa niin bändin keikkareissulla, koska mä ymmärsin, että sut on unohdettu joskus bussiin. Joo, kyllä mut lukittiin bussiin kerran. En tiedä, oliko se sitten hiljaisuudesta tarkoituksella. ei voi puhua. Joo, en mä ehkä niin hiljainen, mutta sillä hetkellä mä olin erittäin väsynyt. Oltiin Turkuun menossa keikalle ja siellä oli esiintyminen muutaman minuutin päästä alkamassa. Ja totesin herääväni bussista, joka on lukittu ulkoapäin semmoisella kunnon teräslukolla. Ja sitten mä siinä hetken aikaa paukuttelin sitä ja totesin, että okei, en mä saa sitä auki. Sitten onneksi löytyi kännykkä. Sain soitettua kavereille, että tulkaa äkkiä päästään, mutta mä kerkeen vielä lavalle. Ja kyllä mä sitten lopulta kerkesin, mutta kyllä siinä hetki jännitti. Tässä bändissä täytyy pitää ääntä itsestään, ettei unohdeta. Koska Olli on kyllä niin kuin myös jätetty bussista joskus silloin, kun me oltiin jossain Ruotsissa keikalla. Varmaan Göteborgista oltiin oltu keikalla, sitten lähdettiin sieltä tulemaan jonnekin Tukholmaan päin tai tämmöistä näin. Niin sitten huomattiin jonkun huoltoasemapysähdyksen jälkeen silleen vaan, että hetkinen, että missäs Olli on? Kyllä me ollaan sen jälkeen pidetty aika tarkka luku siitä, että onhan kaikki siellä bussissa. Onko teitä nyt niin monta, että ei oikeasti sille yhdellä silmäyksellä näe, että hetkinen, bändi ei ole kasassa? Mutta Dösas on aina kaikkia niitä semmosia soppia ja sokkeloita, mihin jengi sillä niin uppoutuu jonnekin omaan punkkaan tai jonnekin niin sinne backstage-osastolle tai jotain muuta tämmöistä. Sitten pitää aina huutaa, että onko kaikki kyydissä. Niin ensisilmäyksellä saattaa nähdä 2-3 tyyppiä, jotka siinä nyt sattuu pyöriin. Edessä ja kun tuijottaa läppäriä tai ikkunasta ulos, mutta kaikki muut on sitten jossain. No miten sitä tarinaa jatkuu, että haettiko Olli sitten keikalle ja bussiin vai? No sitä me ei tietenkään voida paljastaa. Että. No niin. Joo, ei, kyllä mä oon toistaiseksi aina lavalle kerennyt. Yhden kerran jäi vahvistin pois päältä sillä lailla. No se oli kyllä itse asiassa Encore kohdalla, mutta en ollut muistanut laittaa, löytyy muuten YouTubesta. En ollut muistanut laittaa vahvistinta päälle ja tulin tosi tykkään. Ja minä aloitan biisiä. Niin, se on joo, more lähti, eikö niin? Joo, kyllä. Hirveä mäkin on se, että nyt lähtee biisit, jee, mos. Sitten oli vähän aikaa pakkas, ei hetkinen, miten sitä ei tule ääntä? Sitten kauhea juoksu sinne vahvistimella. Joo, naps. Joo, nyt tulee ääni. Joo, mutta kyllä sitä sattuu, Marko, sä kerroit tuossa biisin aikana, että teillä oli jänniä rituaaleja kotona, kun sä olit joku 4-vuotias, niin ruokapöydässä. Joo, tai itse asiassa niin olohuoneen niin pöydän ääressä silleen, tuli vaan tuosta umpisuolihässäkästä mieleen, että niin mun faija teki kaikkia semmosia niin noita instrumentteja myyjä tällaisiin sairaaloihin ja muihin, niin sitten sen piti aina tutustua niihin kaikkiin laitteisiin ja välineisiin ja muihin, ja se välillä tarkoitti sitä, että sen piti myöskin katsoa sit niin nauhoitettuja leikkauksia, että se näkee, että miten ne laitteet toimii. Että tämmönen lapsuus. Niin tämmönen näin, niin sitten siinä kävi sillä tavalla monta kertaa, että kun meidän
perhe tottui niitä tsiigaamaan, niin se oli täysin luonnollista. Se oli ihan sama, kun sä katsoisit vaikka ruoanlaittoa tai jotain muuta tämmöistä näin, koska siinä on vaan niinku, se nyt on vaan ihminen auki siinä ja sitten tehdään ohitusleikkausta. Niin niin sitten meillä saattaa olla silleen, että meillä oli joku semmoinen snäkki siinä tai ruokaa siinä syötiin samalla tai creamcrackereita ja muita voileipiä ja katteltiin leikkauksia. Nice. Ja se oli aika pikkupoika silloin. Mä olin joku 4-vuotias, ehkä 5-vuotias silleen, niin kuin, että tällaista pääsi tapahtumaan. Mutta sitten musta tulikin muusikko. Luonnollinen, ihan sama kuin tää 2003-2011 jatkumo. Mutta sulle ei ilmeisesti kalan perkaaminen tee paha. Tai mikään muu tollainen paitsi ei oikeastaan tee se yhtään niinku pahaa. Mä en dikkaa siitä kalan hajusta. Koska mä en muutenkaan syö kalaa. Niin kuin silleen, mikä mun pitäisi ehkä mennä johonkin semmoiseen terapiaan, että mä voisin syödä, koska se on terveellistä. Mutta mä en dikkaa yhtään siitä, että se hajuja. Se on musta niinku... Että sua haittaa silleen se ihmisten availu ja kenties syöminen. No mä ihmisiä syö kyllä silleen. Tuli vaan mieleen. Kaloja eikä ihmisiä. Ei mua sillä lailla haittaa. Kyllä mä oon yhden oman leikkauksenkin kattonut niin sillä lailla peilin kautta ja tällaista näin. Se oli semmoinen pinnallinen pieni leikkaus. Miltä se tuntui? Ihan jees, se oli hyvin mielenkiintoista. Niin, se olisi kuin cream crackeria syön. Niin puuttuu vaan ne cream cracker. Pitikö lääkärit syö vähän omituisena, jos sä pyydät? Ei, koska kyllä näkee kaiken näköistä ja esimerkiksi sen mielestä se oli todennäköisesti vaan silleen, että mulla on helpompi olla, kun mä näen, että mitä tehdään, että mua jännitä se, että tapahtuu jotain. Ja sitten se oli vaan mielenkiintoista. Plus ne on itse ihan samanlaisia, niitä on kiinnostunut se, koska niistä on tullut lääkäreitä. No se on totta. Olit sä Olli joskus kanssa vilkassut? Sun keho oli avattu veitsellä. Se oli vahinko. Se ei ollut mikään tarkoituksellinen. Mä en todellakaan tykkää nähdä mitään sellaista ja muutenkin hyvin heikkohermonen ihminen. Niin tosiaan vaan satuin katsomaan, kun mua avattiin ja siinä kun näin omat... Satuit heräämään nukutuksesta. Joo, ei, mulla oli ihan paikallispuudutuksella hoidettiin, mutta kyllä se, täytyy sanoa, että se oli kyllä karmaisevaa nähdä itsensä sillä avattuna. Että kyllä se niin huikea kokemus tavallaan oli. Mutta sitten taas toisaalta niin on siinä olemassa se semmoinen onpas jänskää fiilis. Että Niin mutta ihan... Mä löin itteeni tuohon, tuossa on tommonen niinku parin sentin arpi tuossa, mä löin puukolla siihen tuossa joitain vuosia sitten. Sitten siitä alkoi tulee hirveästi verta ja se oli hirveän syvä. Sitten mä kattelin, että miten sitä verta tulee, miten syvä se on. Sitten mä paikkasin se itse ennen kuin mä lähdin mihinkään niinku terveyskeskukseen. Että kyllä pari tikkiä piti ottaa siihen tällainen. Se oli kans niinku käyttääkseni tätä lainasanaa fascinoivaa katsoa sitä niinku meininkiä. Millä sä voit paikata itse eri No roudariteipillä. Millä muullakaan, muusikko? Sieltä löytyy kaapista aina. Poets of the Fall on tänään Tavastialla keikka tosi loppuun myyty jo. Ja Alchemy-kokoelmalevy, se on kaupoissa. Se on kaupoissa ja sitä saa myös meidän nettisaitilta Digistoresta eli www.poetsoftthefall.com ja Digistore sieltä. Kiitos ja käynnistä. Pitää vielä loppuun kysyä, Marko, lainasit paperia ja kynää. Mitä sä luonnostelit? Mä piirrän aina tämmösiä pallopäitä. Mun vanha opettaja sanoi, että nämä on nenäukkoja, mutta mä tämmösiä pallopäitä aina piirretään, tämmösiä jotain jannuja. Onko se merkki hermostuneisuudesta vai mistä? En mä tiedä. Tää on sanotaanko, että mä ainakin kyllä rauhoitun aina, kun mä teen tällaisia. Musta se on jotenkin semmoista. Mun kädet on, niin kun mä teen tämmösiä puhelinpiirroksia aina, kun mä puhun puhelimesta tai jotain semmoista. Se on vaan, että kädet alkaa piirtää, että se on niinku nastaa. Wow. Joo. Kiitos käynnistä. Kiitos. Me lähdetään uutisiin. Kiitoksia.